niin. Joko se pyörii? Joo, pyörii. Naha pyörii. No niin, tiellä tämmöstä on. Moro, moro. Mikähän tuossa? Tuo on taksat on tuossa. Siellä löytyy ne. Siellä löytyy taksat. No niin. Hyvin menevä menkki. Niinkö? Moro, siinä läpi suoraan. Ja suoraan mä läpi. Eihän mitään kuin. Joo. Katoppa, nyt on jo valot pallolla. Kitteen kaupungissa. Oulun valot on niin, Kitteen kaupungissa ollaan valot tiellä. No niin. Nyt ollaan Volvon kyyse tässä. Volvon kyyse ollaan. Onpas kommet valot on tässä. On. Kaikki on hienosti Kiteellä. Ollaan Kitteen kaupungissa niinkö. Mitä polttoainekko? Paljon diiseli on? 172. 1725. Ei se kallis olisi kun rahalas. No niin, ollaan Kitteen kaupungissa tässä. Terve, terve. Terve, terve. Minkäs me nyt mennään? Joo, mennään karhuun. Makso mitä maksaa, niin kuin karhu. Niinkö? Niinkö? Makso mikä maksaa, niinkö? No niin, semmoista. Hiljastahan tällä kyllä läpillä on. Marketti on auki. Marketti on auki siinä ja. Joo. No niin. Katsotaanko karhu. Katsotaan. Ja täällä on ensimmäinen asiakas. Ensimmäinen makseva asiakas on tässä. No niin. Ei oo ketään. Ei oo aukikaan. Ei oo aukikaan vielä. Voi PV. Pimmeä on. Peruttu. On valot, on. On peruttu. Peruttu. Peruttu on. Peruttu on. Mitä? Portti on kiinni. Miten näkö? On arvotus. Eikö näitä tullu vielä on? Ei oo. 10 auki ihan vasta. Mitä? 10, 2. Eipä lee sitä olla. Se on mentävä meidän tuonne kievariin. No. Lähetään kievariin sitten. Mitä perkeä tuntte ruppe istumaan tiellä kylmän. Missä se on 10 on nuo? Missä se on 10 näkyy? Tuolla ovessa. Mie en jät. Perjantai-lauantai. Voi vitja, ennen oliks 7. Mennään kievarre. Mennään se kievarre. Ei saa. Näin sit kävi. En tuntia istumaan. Ei. No nyt lähettiin kuule pullakahville tuonne. Kievarin lähettiin kuule nyt. Joo, nyt. On tämmöstä onko tää. Minun nuoruudessa kuule viiden aikaan kun aukes kapakat. Ne oli ympäri päivä, eikö se ollut? Oli. Muutet se? Läpi. Ympäri vuorokave oli silloin minun nuoruudessa. Eihän se nykyisin ne, kun ei nuoret ne. No tiedäkö, kun ne jäädessä ovat tuota ne. Ei ne jouva. Ei ne jouva. Ei jouva kapakkaan. Nyt lähdetään rouviin nyt. Eikö se rouvi ollut tuota? Rouvi. No niin, nyt ollaan. Sutkin rouvi lähettä. Nyt on tässä tuota. Tässä on Kitteen keskusta. Kitteen keskussa ollaan nyt tässä. Yöelämä. Iltaelämä vietetään. Joo, nyt ei tässä. Ei ole yöelämä, kun iltaelämä on. Käypiikö sille, että nyt lähdetään tuota tuonne, mennään tuonne. Vaan mitä? Kohta. Joo, tehdään sille. Ja vielä piti pysähtyä, niinkö? Ehkä mun on punaiset pallaat. Joo. Paremmin. Joo. Ainakin järvellä. No niin, semmoista se on. No niin, nyt tullin tänne toiseen. Tiellä on mitään tiellä. Tiellä on kuin yöeläjiä tiellä vaan. Yökukkajia. Tää on ennen hyvä paikka tämä. Kittiön hovi on hyvä paikka ennen tämä. Siellä. Tässä oli hyvä paikka ennen.
Reinokki kävi monet kerran. Onhan tuo nytti auki, onhan tuo. Mitä? Ei kävi. Kävin. Nyt lähdetään tuota... Joo. Nyt lähdetään sisälle tuonne. Siitä sille. Lähdetään sisälle tuonne. Kun mieltä ja malttu, kun lähti. Lähti. Niin. Joo. Kato. Elää. Joo.